Tuleeko sellainen tulevaisuus, että voidaan neurotieteen keinoin niin kuin tietää, mitä ihminen ajattelee ja tuntee, siis niin tavallaan kysymättä sitä ihmistä itseltään. Mm-hmm. Ja se on tosi jännä. Mä olisin itse 10 vuotta sitten väittänyt, että se ei ole koskaan mahdollista. Mm. Ja nyt on semmoisia algoritmeja, joilla toiminnasta magneettikuvasta pystytään niin kuin identifioimaan esimerkiksi sen, että minkälaisia kuvia se ihminen katsoo tai mitä ne kuvien sisällöt on. Voiko niin kuin tietoisuutta olla jollain muulla kuin ihmisellä, esimerkiksi niin kuin robotilla? Näin tässä muutama viikko semmoisen videon, missä sinne robottille tehtiin sellainen koe, että on 3 robottia, josta ihan tosi tiivistetty sanottuna, niin heillä oli 2 annettu tämmöinen ikään kuin pilleri, joka saa aikaan, että he ei pysty liikkumaan, ja 3 ei. Ja sitten kaikilta robotilta kysyttää, että kuka teistä on saanut sen pillerin. Ja siellä vähän päästä yksi robotti nousee pystyyn ja sanoo, että mä en tiedä. Ja sitten se liikuttaa raajoja ja sanoo, että nyt mä tiedänkin, koska mä pystyn liikuttamaan mun raajoja, niin mä en ole voinut saada sitä pilleriä. Ja nyt niin sellainen tietynlainen niin kuin alkeishiukkanen itsetietoisuudesta robotilla. Mm. Jos nämä 2 maailmaa pistää yhteen, niin me voidaan olla aika mielenkiintoisessa tilanteessa. Eli ihmisen ajatuksia voidaan lukea koneesta, ja meillä on koneita, joilla on ajatuksia. Kestääkö niin kuin ihmislajin evoluutio tavallaan tämän tyyppiset keksinnöt, koska ihminen kuitenkin on niin kuin eläin ja laumaeläin. Ja paljon ihmisen hyvinvoinnista perustuu siihen, että on suhteessa siihen laumaan ja oikeasti kontaktissa niihin lauman jäseniin ja siihen sosiaaliseen vuorovaikutukseen ja siihen yhteisössä olemiseen. Murtuuko siinä samalla jotain sen yhteisön koheesion kannalta niin oleellista, että ihmiset ei enää selvi hengissä? Niin, hyvä kysymys. Tai sitten syntyykö uudenlaisia yhteisöjä, joissa vaikka koneet on yhteisön jäseniä. Nythän ne ei ole sitä, niin kuin, vaan on tavallaan työkaluja. Tarkoittaako se välttämättä sitä, että ryhmät häviää tai yhteisöt häviää tai häviäisi, jos olisi niin, että ei tarvitsisi niin kuin tavallaan fyysisesti kommunikoida. Luultavasti häviää, niin mäkin luulen itse asiassa, koska kyllä jollakin tavalla niin kuin se kokonaisfyysisyys on aika keskeinen osa niin kuin ihmisen olemusta. Mutta niin mä ajattelen, että se on siis osa myös, tai niin keskeinen osa aivojen toimintaa, että tavallaan, että jos niitä osia aivoista ei lainkaan tarvittaisi usean niin kuin ihmiskunnan sukupolveen, niin tavallaan mitä sillä tapahtuisi? Tämä digivallankumous on jotenkin ehkä yksi suurimmista niin kuin semmoista ihmisen käyttäytymiseen vaikuttavista niin kuin keksinnöistä. Että onhan ollut kaikenlaista, mitä aikaisemminkin on keksitty, mutta mikään muu ei ehkä niin kuin globaalissa mittakaavassa on johtanut siihen, että ihmisen niin kuin koko käyttäytymismalli niin kuin väestötasolla muuttuu semmoiseksi, että ei tarvitse enää juosta naapuriin tavatakseen kaveria vaikka. Näin niin kuin tavallaan ajattelu ja ruumis on erotettu niin kuin käytännössä niin kuin monissa töissä toisistaan. Eli ihmiset istuu 8 tuntia tekemässä aivotyötä tai käyttämällä tietokonetta ja muuta. Sitten työpäivän jälkeen ne hyppää autoon, ajaa autolla kuntosalin eteen, menee hissillä kuntosaliin ja juoksee siellä matolla ja katsoo samalla telkkaria. 10 000 vuoden kuluttua ihminen on ihan eri näköinen. Se on, vaikka se on niin kuin iso hylje. Siellä on ihan pienet raajat, joita ei oikeastaan tarvita mihinkään. Paitsi somettamiseen. Koska mä oikeasti mietin niin kuin ihmisen tarvehierarkia, että tarviiko ihminen tämän tyyppisiä keksintöjä. Mutta sitä tietoa pitäisi tietysti hyödyntää jotenkin. Ja toistaiseksi se tieto, mitä tulee, niin on aika paljon semmoista, että ne asiat, mitkä vaikuttavat aivojen kehitykseen ja tähän tämmöisen keho-mieliyhteyteen kehittyvällä lapsella ja niin edelleen, niin ne niin kuin lepää niiden ihmissuhteiden varassa. Perinteisessä neurotieteessä ihminen nähdään kuitenkin jossain määrin semmoisena niin kuin ympäristössä tai niin kuin erillisenä olevana järjestelmänä, jonka omia lainalaisuuksia tutkitaan. Tietysti varmaan nyt viime vuosina, kun olette puhumaan sosiaalista neurotieteestä ja siitä niin kuin vuorovaikutuksen neurobiologiasta, niin ehkä se on tulossa, mutta sehän ei ole mitään mainstream-neurotiedettä. Ei, mutta jos miettii sitä, niin neurotiede voi viedä, että tavallaan, että mitkä ne on ne tulevaisuuden skenaariot. No jos neurotiede niin kuin, kirkastaisi sen asian niin kuin ikään kuin tieteen kautta, mitä jokainen äiti tietää. Että ihminen tarvitsee vuorovaikutusta ja kontakteja ja hoivaa ja rakkautta, niin okei, hyvä niin. Voidaan tehdä sillä tavalla, että vaikka apinnan aivoihin laitetaan elektrodi tuonne liikeaivokuorelle ja sitten se yhdistetään semmoiseen keinokäteen ja se apina pystyy syömään banaania niin, että se liikuttaa ajatuksilla sitä keinokättä, se siirtää niin kuin sen käden suuhunsa ja puree sitä. Ja se rupeaa miettimään vaikka niin kuin halvaantuneiden ihmisten hoitoa jatkossa. Ja tämmöisiä sovelluksia ihmisilläkin on jo olemassa, jossa niin kuin ajattelemalla liikutetaan jotakin niin kuin teknistä laitetta. Ja sulla mielikuvissa, sä pystyt luomaan mielikuvan liikkeestä, niin sun
liikeaivokuori aktivoituu ja sitten se voidaan kytkeä johonkin laitteeseen, joka oikeasti liikkuu. Jolloin sä tavallaan ajattelemalla liikutat sitä laitetta, joka liikuttaa sitten sua, joka on kiinni sun jaloissa esimerkiksi. Musiikki auttaa neurologisten potilaiden kuntoutuksessa kovasti. Ja nimenomaan sen ihmisen lempimusiikki. Siinä tullaan näihin mieltymyksiin ja tämmöisiin, että se tuottaa niin kuin mielihyvää ja se on miellyttävää se musiikki, niin se on niin kuin yksi ilmeisen tehokas keino, paitsi ihan siihen niin kuin jotenkin tiettyjen aivoalueen kuntoutukseen, mutta myös sen kuntoutusmotivaation siis lisäämiseen. Niin osa sitä neurotieteellistä tutkimusta just viittaa niin kuin siihen suuntaan, että ei ne olekaan välttämättä kauhean teknisiä ne jutut, vaan kyse on niin kuin oikeasti siitä, että ihmisellä on hyvä olla ja tuotetaan niin kuin mielihyvää ja ihmisellä on hauskaa ja niin kuin just se tavallaan se leikki ja helppous ja semmoinen, jota tavallaan voi tuoda myös sitten niin kuin semmoisiin tilanteisiin, jossa ei se ihmisen elämäntilanne esimerkiksi ei ole nyt lähtökohtaisesti mitenkään kauhean hauska tai helppo. Se avaa semmoisen väylän, niin kuin toisen kanavan tavallaan, versus se, että puhutaan vaan kauheasti niistä vaikeuksista ja että kuinka vaikeaa tämä on ja kuinka ahistava tämä on, niin tavallaan, että unohdetaan niin kuin hetkeksi se, ilman että sitä nyt kielletään mitenkään, se nyt on siinä se tilanne, mutta sillä, että jos siihen pystyy rinnalla tuomaan niitä sellaisia palkitsevia jaetun ilon, jaetun leikin, onnistumisen hetkiä, niin se tavallaan se kantaa paljon enemmän ehkä kuin se, että toteaa uudelleen ja uudelleen olevansa niin kuin jumissa jossain hankalassa tilanteessa. Näissä pelifirmoissa ja muissa on työryhmiä, jotka niin kuin erityisesti tutkii sitä, että millä tavalla erilaisista sovelluksista saadaan addiktoivimpia. Mutta mä ajattelen, että ihmiset jakautuu tässä niin kuin sillä, että ei ole niin kuin yhtä ihmistä tai joukkoa ja yhtä vaikutustyyppiä. Joillekin siitä tulee niin kuin iso riski. Ja ne on just ne, joilla kasaantuu sitten tavallaan. Ehkä sitä, että se niin kuin yhteys yhteisöön on siis semmoisen oikeaan ihmislaumaan on niin kuin muutenkin jo ohut. Tai se on vaarassa katketa. Ja sitten tämä tavallaan mahdollistaa semmoisen niin kuin pakopaikan vähän, niin kuin, koska se voi olla suuri ja mahtava kehittää jonkun hahmon ja ei tavallaan... Paukutetaan ihmisen mielihyväjärjestelmää tavalla tai toisella. Niin. Eli tavallaan se on että jos tavallaan tämän tyyppinen digiteollisuus toimii niin, että se pyrkii saamaan ihmiset koukuttumaan erilaisiin sovelluksiin sitä kautta, että se tuottaa ihmiselle niin kuin mielihyvän kokemuksia tai muuta, niin kuin vaikka monet pelit ja tällaiset. Ja sitten meillä on sellainen työelämä, joka rakentuu niin, että se millä ihmisiä palkitaan sama järjestelmä, vaikka raha, johon vaan addiktoituu ihan samalla tavalla. Niin jotain maailma sillä tavalla muuttunut. Jos mä ajattelen vaikka tuommoista maatalousyhteiskuntaa, niin on vaikea kuvitella, että maanviljelijä addiktoituisi niin omaan työhönsä. Mutta tällä hetkellä niin kuin ihminen voi addiktoitua siihen, mitä hän tekee sen takia, että siitä saa niin hyvän palkkion, eli niin paljon rahaa. Ja nuori voi addiktoitua johonkin peleihin sen takia, että hän on siellä huoneessa, hän ei tarvitse ehkä kauheasti ponnistella eikä tarvitse tapella sen takia, että saisi niin kavereita ja muuta, vaan voi pelata ja luoda siellä niin oman yhteisön sinne maailmaan. Mä ajattelin, että jos niin kuin oikein kärjistää, että jos se on niin, että ei oikeasti ollenkaan ole sellaisessa aidossa vastavuoroisessa vuorovaikutuksessa oikean ihmisen kanssa, niin mä ajattelin, että se ei kyllä niin kuin silloin jää kehityksestä kyllä, ja mun mielestä aivojen kehityksestä jotain niin kuin oleellista väliin. Ja se ei voi tehdä niin kuin lapsen tai nuoren kehityksen hyvää, että sulla on rajaton mahdollisuus niin kuin ikään kuin flippailla niitä identiteettejä. Yhtäkkiä tämmöisiksi eläimiksi niin kuin somekeskustelu, sehän perustuu mun mielestä siihen, että ne ei näe sitä, kenen kanssa ne keskustelee. Se, että ihmisillä on, niin kuin, sä katsot ihmisiä silmiin tai katsot minkälainen ilme sillä on, kun sä sanot sille jotain, niin se on feedbackia koko ajan sulle siitä, mitä meidän välillä tapahtuu. Ja tämähän on katkaistu kokonaan pois näistä yhteydestä, jos siitä jää puuttumaan se, niin kuin, että maistaa ja haistaa toisen ihmisiä, näkee sen ja tälleen. Mutta sehän on myös sosiaalisen koheesion, jos miettii yhteisöä ja sitä, että miten yhteisö toimii, niin sehän on koko sen koheesion ydin on se, että se jarru on se toisen ihmisen reaktio, empatia ja tavallaan, että sehän on ainoa, mikä estää niin kuin vaikka väkivaltaiset teot. Sä voit vaan klikata epämiellyttävät henkilöt pois tai sä et näe niin kuin niiden omien tekojen seurauksia, ikään kuin leikkiajatukset, että sä et näe niitä koskaan. Niin eihän siitä nyt ihmistä tule. Ainakin niin omalta kohdalta niin olisi kyllä aika vaikea niin kuin jotenkin säilyä hengissä, jos ei, niin kuin, jos ei leikkisi. Jos leikki ei ole mielikuvitusta, niin sitten on vaikea ajatella, mikä sitä sitten on. Että ehkä huumori niin kuin yksi keskeinen osa sitä, koska se on tavallaan niin kuin semmoisten niin kuin mahdottomien maailmojen niin kuin tuottamista tai sellaisten niin kuin absurdien ja epätodennäköisten yhdistelmien niin kuin löytämistä. Ja eikö se ole nyt sitä ainakin osittain, mitä leikiksi tai mielikuvitukseksi kutsutaan? Hän tuo myös semmoista liikkumatilaa tavallaan ihan niin kuin arkeen ja semmoiseen, että ei ole niin totista. Jos mä ajattelen lapsia, jotka lakkaa leikkimästä tai joiden
Niin sehän liittyy yleensä semmoiseen tilanteeseen, että ne on niin kuin vaan kokenut ihan liikaa tai että ne on joutunut niin kuin liian koviin olosuhteisiin. Osa lopettaa leikkimisen, vaikka ei ole sattunutkaan mitään. Että se on ehkä joku muunlainen prosessi myöskin, niin kuin, että, joka ehkä liittyy semmoiseen niin tietynlaisen rationaliteetin korostamiseen niin kuin, ehkä vieläkin niin kuin meidän yhteiskunnassa. On se myös semmoinen yhteys ihmisten välillä, että kyllähän se mahdollistaa myös niin kuin kontaktin. Ja jos miettii taas näitä neuroverkkojen toimintoja ja muuta, niin kyllä siinä on paljon sellaista, joka yhdistää ihmisiä. Ja siihen ei tarvitse sitä yhteistä kieltä. Se jalkapallon perässä voi nyt juosta millä kielellä tahansa. Sitä, että miten se kaupunki tai yhteisö voi ottaa vastaan niin kuin ehkä uusia jäseniä tai näin ja rakentaa jotain niin kuin uutta yhdessä, niin tavallaan se mielikuvitus voi olla itse asiassa siinä yllättävän isossa osassa. Mutta kuitenkin jollakin lailla meillä on sellainen, että meillä on niin kuin mielen kehittämisen niin kuin maailma ja sitten meillä on niin kuin ruumiin kehittämisen maailma. Aika harvassa paikassa niin niitä pystyy tekemään ehkä yhdessä. Mutta mielenkiintoista on se, että esimerkiksi lasten niin kun monia, ja aikuisillakin itse asiassa, niin monissa psyykkisissä oireissa ja erityisesti erilaisiin ahdistusoireisiin liittyen, niin nykyään ajatellaan niin, että se yksi tärkeä hoitomuoto on se, että me opetetaan hengittämään rauhallisesti. Eli ihan oikeasti niin kuin psykiatrisessa erikoissairaanhoidossa opetetaan ihmisiä hengittää. Ja se on niin kuin vahvasti fysiologinen tila tai häiriötila, se vahva ahdistus. Ja sen saa hallintaan niin kuin sitä kautta, että ottaa sen niin kuin hengityksen, kiinnittää huomioon hengitykseen ja rauhoittaa sen hengityksen kautta itsensä. Ja se on tavallaan niin kuin, ja sitten vasta oikeastaan voi niin kuin edes ajatella mitään. Sanat ja eleet, jos on ristiriidassa, niin se kehon kieli ja eleet on kuitenkin se, minkä ihminen niin kuin lukee ikään kuin totena viestinä. Että jos sanoo, että oletpas tosi mukava ja elekieli ja äänenpaino kertoo jotain ihan muuta, niin ei ihminen usko sitä. Sanojen dominoima ala niin kuin vuosikymmenet. Ja on kuviteltu, että se magia on jotenkin, tai magiikka on niissä sanoissa siinä, että miten niitä käsitellään, miten me ymmärretään, miten me ymmärrän itseäni tai miten me ymmärrän toisia ihmisiä. Se on kuitenkin aika pieni osa sitä kokonaisuutta. Ja masennuksen hoitoa, että ihmiset niin kuin linnoittautuu kotiinsa, jonkun pitäisi hakea ne sieltä pois, ottaa ne osaksi yhteisöä, tehdä niiden ihmisten kanssa asioita, jotka on miellyttäviä. Käydä taidenäyttelyssä tai mennä juoksulenkille tai mikä kenellekin käy syödä yhdessä vaikka. Sitten ehkä puhuukin siinä samassa. Totuttu semmoiseen malliin, jossa ihminen, joka apua tarvitsee, kävelee johonkin niin kuin toimistohuoneeseen ja istuu siellä. Ja sitä vielä pitää pystyä ilmaisemaan itsensä hyvin niin kuin täsmällisesti, että me olevina ymmärretään, mistä on kyse. Sanojen lisäksi on ihan valtava määrä niitä niin kuin mahdollisuuksia ja oikeastaan ne on koko ajan käytössäkin, mutta sitten länsimainen niin kuin lääketiede ja länsimainen psykiatria on vaan niin kuin ajautunut niin kauas siitä. Jos vaikka potilaaseen koskee, niin siinä nähdään heti kamala määrä erilaisia sellaisia merkityksiä, jotka ei olekaan enää niin kuin asiallisia tai muuta sellaista. Että, joka on sillä kyllä kiinnostavaa, että ihmisille voisi ikään kuin sanoa mitä tahansa niin kuin, vaikka vastaanotolla, ihan mitä hyvänsä, ja sitä ei oikeastaan säätele kukaan. Mutta ehkä niin kuin, jos ajattelee sitä kysymystä niin kuin holistisuudesta aivojen kannalta ja ehkä sen kannalta, että mitä se muuttaa, niin aivot tarvitsee toistoja. Kyllä mä ajattelen, että ilman sitä todellista toimintaa niin se ajatus ei vielä niin kuin riitä. Se pelkkä niin kuin mielikuvaharjoittelu ei niin kuin riitä lopultakaan monessa asiassa. Länsimaisessa lääketieteessä on sanottu, että me tiedetään niin kuin yhä enemmän ja enemmän, yhä vähemmästä ja vähemmästä. Just tavallaan tämän takia, että erikoistutaan ja niin kuin ikään kuin mennään pienemmälle ja pienemmälle alueelle. Josta mekanismista kyllä tiedetään paljon, mutta kyllä se on varmaan ihan totta, että siinä on se iso riski, että se kokonaisuus niin hukkuu jonnekin. Koska sitten taas sekin fantasia, että olisi sellainen lääkäri, joka niin kuin ymmärtäisi kaiken kokonaisuudesta ja sen kokonaisuuden osistakin, niin ei sekään varmaan ole ihan realistinen. Käy psykologilla, niin tulee sanoa, että se vaan halusi puhua mun vaikeista kokemuksista. Niin. Eikä mitään muuta tehdä. Niin. Kyllähän näin, niin tämmöistä tämä on, että me eletään niin sektoroidussa maailmassa ja jokainen tuntuu olevan jonkun sektorin asiantuntija, mutta pahimmillaan sitten kokonaisuus häviää.